Joo, tässä taas. No, Ranskassa on ollut levotonta. No, kyllähän sitä vähän muuallakin maailmassa on ollut. No, Ranskassakin on nyt nämä, no, Yhdysvaltain mielenosoitukset on vähän lähtenyt kanssa toimimaan Ranskassakin ja Englannissa ja oli ihan Suomessakin sinänsä. Ja koronarajoituksia yritetään purkaa, mutta mites tämä nyt tällaisissa olosuhteissa tapahtui sinänsä? No, presidentti piti puhetta ja pyrkii, että tätä asiaa pyritään hoitamaan. Veroja ainakaan ei koroteta ja muita pyrimme ratkaisemaan tämän muualla tavalla, velalla luultavammin sielläkin. Ja siinä, että pitäisi rasismia ja kaikkea muuta pitäisi saada kuriin. Eli tämä, että miten Ranskassa maahanmuuttajatausta väärä osoitetaan ihonväri vaikuttaa liian usein kansalaisten mahdollisuuksiin. No, onhan se tavallaan aika ikävää tämä tilanne tietyllä. Mutta tässä oli myös se, että Ranskassa ei aiota poistaa yhtään nimeä historiankirjoista eikä siirtää yhtään patsasta pois kadulta. No, historia muistetaan hyvä, paha ja ruman kai tässä tapauksessa. Mutta Ranskassa oli tuo yksi toinen pienessä kaupungissa tuolla Dijon, tai mitä se nyt lausutaan, kuuluisa sinapistaan kuulemma. Mutta mä katson vähän mitä muilta tiedolta löytyi siellä. Siellä on vähän ikävä tilanne on alkanut. Siellä on vähemmistöt vähän tappelee keskenään. Siellä on kai tilanne, että joku huumedealerit kuulemaan, että joku 16-vuotiaan tsetsenipojan kimppuu kai käynyt. No, en tiedä minkälainen tämä juttu oli siinä. Oliko tämä joku ihan, no, joku huumetapahtuma vai jotain sivullinen vai jotain ryöstöä tai jotain muuta vastaavaa. En oikein tiedä. Mutta seuraukset oli vähän ikävämmät. Täällä sitten kävi niin, että ne tsetseenit niinku päätti järjestäytyä ja muualta alueelta ja muualta Ranskasta lähti sitten tulemaan ihmisiä sinne päin. Ja ne lähti niiden tämän huumejengien kimppuun, jotka oli afrikkalaistaustaisia tässä tapauksessa. Eli ne vähemmistöt rupesi metsästämään toisia. Ja tässä vaiheessa ruvetaan käyttämään ihan joidenkin tietojen mukaan ihan ampuma-aseitakin. Tosin en tiedä, onko niitä vaan näytetty pelottelun tarkoituksessa, vai onko niitä ruvennut jo ammuskelemaan ja ihmisiä kuolemaan. Tässä on oikeasti, että Ranskassa pelästyttiin ja ne lähetti vähän poliiseja ja Santa Farmia avustamaan poliisia tässä tapauksessa. Eli jonkinlaista järjestystä pyritään saamaan, mutta ne jengit edelleen liikkuu kadulla niin kuin aseistettuna vaihtoehtoisilla aseilla kaikkia alkaen niistä pesäpallomailoista sitten kai oikeasti johonkin tuliaseisiin tässä vaiheessa. Ja tässä vaiheessa niin kuin, sitä levottomuutta on pikkusen niin kuin normaalia tulee syyttämistä vähän niin kai niin kuin Ruotsissakin. Mutta nyt on pyrittänyt, että tämä on saamaan jollain tavalla kuriin. Mutta riittääkö se? Tässähän puhutaan, että ne on jossain määrin niitä esimerkiksi tsetseenejä, jotka liikkuu siellä, että niitä olisi kymmenittäin tai jotkut puhuu jopa, että sadoittain. En tiedä, tämä on niin kuin melkoinen sotku tässä vaiheessa. Mutta se, mikä minua tässä hieman pelottaa. Aiemmin on ollut Ranskassakin ja Ruotsissakin no-go-zoneja. Niitä alueita, joissa viranomaiset ei niinku pysty oikein toimimaan. Poliisit, valitettavasti myös ambulanssitoimikunnat ja palokunta. Aika ikävä tilanne, jos ne ei pysty sammuttamaan rauhassa. Ruotsissakin on joitain vähän ikävempiä tilanteita tältä osin. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että sille alueelle tulee omat lakinsa tietyllä tavalla. No, minkälaiset ne on? No, ne vaihtelee kai vähän siitä kuplasta, jonka ne on onnistunut muodostamaan sitten. Mutta jos poliisi ei sinne päässyt, ja nyt tapahtui tällainen tilanne, että jonkun toisen ryhmän, joka katsoi, että se joutui, no, tässä tapauksessa kai väkivaltateon kohde. Mutta nyt se ryhmä olikin tarpeeksi vahva, tässä tapauksessa tsetseet, ne kuttu niin kuin muita ihmisiä mukaan. Tässä kai soiteltiin ja muita, että niitä lähti sitten tulemaan autolasteittain sinne paikalle, ja no, rupesi sitten kai jahtaamaan niitä paikallisia, no kai neettiin niitä huumedealereita, jotka oli vastuusta tästä pahoinpitelystä tai muuta vastaavaa. Kuka nyt sanoi, että vielä, että missä ne on tai minkälaisia ne on. Ja sitten voi tulla vähän muitakin ihmisiä, kun ei täysin tietoja, niin ruvetaan niin kuin jahtaamaan niin kuin jälleen kerran ihonvärin ja muun perusteella sitä. Ja tässä tapauksessa ne on vähemmistöt, jotka tekee sitä. Ne on ruvennut tappelemaan keskenään. Ja onneksi poliisi on lähettänyt sinkun, että hei,
Me ollaan tämä, joka määrittelee, että mitä yhteiskunnassa tapahtuu. Väkivaltamonopoli on niin kuin valtiolla, hallinnolla ja poliisilla. Ja tarvittaessa kai niin kuin suarmeja, vaikka se muukalaislegio on Ranskassa apua rauhoittamaan tilanteen. Tosi silloin homma on mennyt aika pahasti pipariksi siinä vaiheessa. Mutta huolestuttavana pidän tätä. Niin kuin sanoin, ne vähemmistöt taistelee keskenään. Se on ohittanut sitä vaihetta, että aiemmin ne oli vaan ne, että no go zone, että siinä on zone, jonne viranomaiset ei kunnolla saanut niin kuin itseään niin kuin laitettua laikseen. Tai väkivaltamonopoli on menetetty jossain määrin. Eli siellä vaan valitsi omat lakinsa. No, sillä pysytään pois, jollain tavalla pysyy aisoissa. No, ei tule ainakaan yleisiä tietoa niin kuin vähän ikävempiä tapauksia. Mutta tässä tapauksessa vähemmistö, joka päätti, että hei, nyt me halutaan kostaa, kun viranomaiset ei tehnyt mitään tai muuta vastaavaa, katsoa, että on oikeutettu. Niin se on aika karu tilanne. Ruotsissakin oli kai vähän tapauksia, mä ajattelin, että olisiko siitä tehnyt jutun, mutta Ranska on kai tietyllä tavalla isompia, siellä on isompia tapahtumia. Ja kyllä ne toimii Ruotsissakin, sielläkin nämä mielenosoitukset kai lähti vähän melakoinneksi ja ne eri vähemmistöryhmät rupesivat tappelemaan keskenään kanssa. Että ei hyvä. Tässä vaiheessa se oikeasti on. Niin kuin sanotaan, ne ryhmät on kasvanut niin isoksi, että niiden vaikutusvalta ja on miten nyt sanoisi, reviirit on alkanut tulla toistensa kanssa kosketuksiin. Ja valtio ei pysty enää pitämään väkivaltamonopolia itsellään. No, tyhjiö täyttyy aina. Ja tässä tapauksessa katsoo luontodokumentteja, kun eri petojen reviirit alkaa vähän kosketella toisiaan, ne rupeaa vähän selvittelemään välejä, että missä se reviirin raja kulkee ja mitkä ne säännöt ja muut vastaavat on. Joo, tässä tapauksessa ne kai nyt yrittää tsetseenit ja nämä afrikkalaistaustat kai yrittää selvittää siinä, että missä se nyt kulkee. Tavalliselle kansalaiselle, että siellä no, on se mitä ihonväriä tahansa tai mitä kansalaisuutta alun perin, niin ei se nyt kovin hauska tilanne tässä vaiheessa. Ja tämä voi pahentua sinänsä. Mä en tiedä, onko se Suomessakin mahdollisesti joissain tuolla sitten Etelä- ja Uudenmaan alueella sitten tullut. Siinä on jo pieniä merkkejä, että jotkut koululaiset rupeaa, jotka, no, tiettyä kansalaiset tai ihonväriä, ne rupeaa vähän hyödyntämään tilannetta. Missä vaiheessa, kun nämä kasvaa aikuiseksi, niiden määrä kasvaa? No, sit voi alkaa nähdä vähän tällaisiakin tapauksia. Tässä kaikki. Jatko.